Tämä on Hyundai Inster, joka on korealainen näkemys tähän pieneen halpaan kaupunkiautoon, jota nyt sähköistyy tänä vuonna todella nopeasti. Ja tää kilpailee esimerkiksi Citroenin EC3 ja tulevan Renault 5 kanssa tosi paljon. Ihan ensimmäinen vaikutelma tästä autosta, kuten näkee, on se, että tää on siis oikeasti pieni. Tää on todella lyhyt auto, tää on 3,8 metriä. Jos vertaat esimerkiksi Ioniq 5, niin tähän on siis 1,20 metriä lyhyempi. Eli tää on siis oikeasti aika lyhyt auto, mutta eniten mua ainakin henkilökohtaisesti ihmetytti se, että kuinka kapea tää on. Tää on siis todella kapea autoksi. Siis mä lähtisin melkein vertaa tätä johonkin Fiat 500:een meille. Ehkä sellaisena ominaispiirteenä tässä kategoriassa on se, että tää auto on tosi kuutiomainen. Siis mulla tulee tästä mieleen vähän sellainen vanha Suzuki Ignis, jos ootte koskaan nähnyt. Mutta tällaisessa pienemmässä autossa niin toi kuutiomaisuus on kyllä yleensä hyvä asia, koska se tuo enemmän tilaa tonne autoon, vaikka ulkoisilta mitoiltaan se ei olisi kauhean kummonen. Tätä autoa tarjotaan 2 eri akkukoolla, josta se pienempi on 42 kilowattituntia akku, ja sitten tämä mikä meillä on se isompi akkunen, eli 49 kilowattituntia. Ei mikään massiivisen kokoinen, mutta jälleen kerran taas auton ulkoiseen kokoon nähden ihan hyvä. Autoa saa 2 varustetasolla, halvempi Into tai sitten kalliimpi In. Tämä on sitä halvempaa, eli Into varustetasoa, mutta tähän on otettu vielä vähän lisävarusteena muutama varuste päälle. Mutta kaiken tämän kanssa tämä auto maksaa silti alle 30 000 €. Alkaen ihan karvalakkina se pikkuakkusen saa 26 000 €, mikä on tosi hyvä. Mutta niin kuin pienessä autossa varmaan yleensä eniten kiinnostaa ekana on ne tilat, joten aloitetaan takaluukusta ja katsotaan, että mitäs tänne mahtuu. Kun avataan takaluukku, niin tää ei oo kauhean kummosen kokoinen. Tää on oikeasti aika pieni, niin kuin oikeasti varsinkin korkeussuunnassa aika matala. Tässä lisävarusteena on ostettu lisävarustepaketin mukana tää välipohja, joka tänne aukeaa, joka on kyllä tosi matala. Eli tänne saa kyllä kaapelia mahtumaan. Ja tää itse asiassa menee aika pitkälle tänne eteenkin tää välipohja, joten sinänsä ihan hyvä, suosittelisin sitä. Ei siis mitään hirveätä tilaihmettä ainakaan täällä takakontissa, mutta hypätään takapenkille. Takapenkin kahvat löytyy täältä ylhäältä. Ja tästä kun avataan, ovi aukeaa itse asiassa tosi leveälle, mä tykkään siitä. Ja mä sanoisin, että tämän auton tilaihme, se löytyy täältä. Mulla on tää etupenkki tällä hetkellä tosi takana. Ja silti mä mahdun tänne 185-senttisenä aivan normaalisti. Yksi ainoista autoista tässä kategoriassa, mihin mun kokoinen aikuinen mahtuu siis aivan mukavasti istumaan. Ja koska tää auto on niin kuutiomainen, mulla ei ole lähelläkään, että pää ottaisi kattoa. Täällä on kaikin puolin oikeasti hyvä olla. Tää penkki on nyt vaan koomisen takana, niin näyttää vähän ahtaammalta kuin tää oikeasti on. Yksi miinuspuoli on se, että tää auto on rekisteröity 4. Tässä ei ole keskipaikkaa. Eli tänne mahtuu vain 2 ihmistä takapenkille, mutta niin kuin mä sanoin, 3 ihmiselle esimerkiksi tää on tosi hyvä, koska sit sä voit vielä kaataa jommankumman näistä penkeistä ja saat enemmän tavaratilaa. Ja hauskana pikkuominaisuutena on se, että myös etupenkit kaatuu tässä autossa. Eli jos haluaa alkaa retkeilemään tällaisella pikkuautolla, niin teoriassa sekin on ihan mahdollista. Ja jos sattuu vaikka Ikeaan tai johonkin tällaiseen ja yhtäkkiä pitäisi roudata jotain kauhean pitkää, niin tähän saa mahtumaan itse asiassa tosi pitkiä objekteja auton sisälle sen takia, että etupenki pystyy kaatamaan. Kivana ominaisuutena mun pitää mainita keyless entry ihan tässä ovessa. Sä voit avata auton lukot painamalla tästä. Sama ominaisuus löytyy esimerkiksi mun MG:stä. Oon tykännyt tosi paljon. Mutta kun avataan etuovet, nekin aukeaa tosi leveälle ja istutaan autoon, niin täälläkin on ehkä vähän sellainen tila-ihmeen aika. Kuten huomaatte, penkit ei ole sähköiset. Ja sähköpenkkejä tähän ei mun muistaakseni edes rahalla saa. Hallintalaitteet on hyvät. Ratti ja sen nappulat on itse asiassa suoraan viety esim. Ioniq 5. Eli ratista löytyy hyvät oikeat nappulat, kivat rullat, joilla vaihtaa volumea tai vaihtaa näytössä näkyviä asioita.
sekä oma Drive Mode-nappula on kiva. Ratin takaa löytyy myös läpyskät, jolla voi vaihtaa regenin tasoa melkein olemattomasta regenistä ihan yhden polkimen ajoon asti, koska sekin tästä löytyy. Auto joudutaan käynnistää aina erillisestä EV Start Stop-nappulasta, mistä mä en kyllä tykkää yhtään, mutta kyllä siihen tottuu. Vaihteen löytyy omasta viiksestään täältä ratin takaa, se on ihan kiva. Viikset on perinteiset, ei olla lähdetty keksiä pyörää uudestaan. Näyttö on oikein hyvä, mä tykkään siitä. Se on taas aika perinteinen. Siihen saa keskelle vaihdettua, onko siinä kulutus vai nopeus vai vaikka avustimet, jne. Mä pidän sitä yleensä tossa, missä näkyy kulutus, se on ihan ok. Ja sitten nopeus ja range näkyy oikein hyvin. Käyttöjärjestelmä tässä autossa on lähellä sitä, mitä löytyy esimerkiksi Kona EV:stä. Eli vähän se vanhempi järjestelmä, ei niin hyvä kuin esimerkiksi Ioniq 5 tai Ioniq 6. Tässä on esimerkiksi tuo vanha navigointi. Se on aika kökkö suoraan sanotusti. Mutta mä arvostan sitä, että täällä löytyy ominaisuuksia, kuten esimerkiksi Blue Link, eli tätä saa puhelimella ohjattua, esimerkiksi laitettua viilennyksen kesällä aikaisemmin päälle tai talvella lämmityksen päälle puhelimesta. Ja sitten niille, jotka on sitä mieltä, että autoissa on liian vähän fyysisiä nappuloita nykyään, tästä sitä nappulaa löytyy. Nimittäin ilmastointi on yksialueinen, automaatti-ilmastointi löytyy, mutta se on aivan klassisesti nappuloina tässä, jossa on ihan fyysisiä nappuloita, joita saat napsutella. Ja hyvä niin. Mun mielestä se on oikein kiva. Lisäksi volumeen löytyy ihan kunnon rulla ja pikanappulat tuohon navigaatioon, esimerkiksi radioon tai karttaan löytyy. Tosi hyvä. Tää on ehkä vähän yksinkertaisemmalle ostajakunnalle suunnattu. Sellainen, joka ostaisi vain kaupunkiauton, ei välttämättä sitä hienointa uusinta teknistä sähköautoa. Niin mä tykkään tästä ratkaisusta. Tästä vähän alempaa löytyy tällainen kiva pieni alue, joka kalliimmassa mallissa on langaton laturi puhelimelle. Tässä sitä ei oo, joten se on tällainen hyvä karkkipidikepaikka. Mukitelineet löytyy ja ne on itse asiassa sisäänrakennettu tähän kuskin penkkiin, joka sitten vähän vaan levenee tänne. Tulee mieleen ehkä vähän joku Citroen C4 Cactus. Yksi asia, mikä tästä Into-mallista ei löydy, mikä mua rehellisesti ärsyttää, on se, että kuskilla ei ole minkäänlaista kädennojaa tässä. Se saa tästä aika halvan tuntuisen ja rehellisesti kyllä ärsyttää, että sitä ei löydy. Ovesta löytyy kaikki kontrollit, mitä siitä odottaisi, ja ne toimii ihan niin kuin sä odottaisit ihan missäkään muussa autossa. Yhtenä asiana mun pitää mainita, että tästä autosta löytyy kyllä ihan ok varusteet. Tästä löytyy ratin lämmitys, löytyy penkilämpärit, löytyy peruutuskamerat, löytyy adaptiivinen vakionopeuden säädin, joka ohjaa sua tiellä ja pitää sut itse asiassa tien keskellä tosi hyvin. Sanoisin ihan samaa tasoa melkein kuin Volkswagenin, joka on mun mielestä paras, mitä mä oon kokenut. Simppeli kokemus, mutta mun mielestä se on just mitä tällaisen auton pitäisi yrittääkin. Tää Inster on onnistunut todella hyvin, varsinkin hintaluokassa. Lähdetään liikkeelle ja katsotaan millainen fiilis tää on ajaa. Mutta tästä kun lähdetään Insterin kanssa liikkeelle, niin ensimmäiset fiilikset on, että tää on itse asiassa juuri sopiva kaupunkiautoksi. Auto on tosi letkeä ja rento ajaa. Alusta on pehmeä, siis todella pehmeä. Vertaisin jopa vähän sellaiseen niin ranskalaiseen tyyliin. Ohjaus tosi kevyt ja niin edelleen, mutta se onkin just mitä mä hakisin tällaiselta autolta ja mä en yhtään valita. Ja sitten otetaan nopeusrajoituspimputukset pois, joka on 1-2 klikkausta näytöllä. Ja sitten otetaan vielä toi katse tiehen varoitus pois, niin siitä 2 klikkausta lisää. Voisi olla parempikin. Ja tää on sen jälkeen, kun mä painoin tästä ratista vielä yhtä nappulaa, joka avaa ne valikot tohon. Mutta miten sitten kulutuksen puolesta? No, se on hyvä. Siis oikeesti hyvä. Mä odotan kaupunkiautolta, pieneltä kaupunkiautolta sitä, että siinä on pieni kulutus, ja niin tässä onkin. Me ollaan nyt ajettu tällä 175 kilometriä, jossa osa on kaupunkiajoa ja sit osa on maantiellä ajamista noin 100 jopa. Ja keskikulutus tälle 15,6. Itse asiassa tämän koko auton ajan, täällä on, mittarissa tulee just 2,5 tonnia täyteen.
koko siltä ajalta 15,6. Tuossa aikaisemmin tänään, kun ajeltiin tällaisia rauhallisia kaupunkinopeuksia, niin se on 10 ja 12 välillä jopa se kulutus, mikä on aivan uskomattoman hyvä kyllä jopa tämän kokoluokan autolle. Joka sitten johtaa siihen, että jos sä ajat tällä kaupunkiajoa, niin se range on 350 kesällä helposti. Talvella sitten tietysti varmaan vähän pienempi, ja mitä enemmän lähdet ajaa nopeita nopeuksia esim. Motorilla, niin se sitten lähtee tippumaan siihen. Mutta jos mä sanoisin, että kunhan sä koko ajan 120 aja, niin kyllä tällä yli 200 kilsaa pääsee. Ja itse asiassa hyvän kollegamme eli norjalaisen Björn Nylandin testissä 120 kevätsäässä ajettuna, niin kyllähän tällä silti pääsee yli 200 kilsaa. Eli kaikin puolin hyvä, ja jos sä päädyt sinne motorille ajaa 120, niin ei tarvii edes olla huolissaan, sillä auto on kyllä tosi vakaa jopa niissäkin nopeuksissa, mikä on taas sellainen, mitä mä en kokemuksellani voisi sanoa esimerkiksi sähkö Fiat 500-sesta, joka kyllä kulkee 120, mutta se heiluu ja ottaa tuuleen kyllä sen verran paljon, että et ehkä halua. Kokonaisuudessaan Inster tarjoaa ajokokemuksen puolesta juuri sitä, mitä odotatkin, eli rentoa, helppoa kaupunkiautoilua hyvällä kulutuksella. Eli kokonaisuudessaan Hyundai Inster on mun mielestä ainakin heittämällä paras auto, mitä mä oon nyt tämän vuoden puolella ajanut. Renault 5 en ole vielä päässyt kokeilemaan, odotan sitä innolla, mutta ainakin tällä hetkellä tää Inster hyppäsi mun listan kärkeen. Vaikka se on pieni kokoinen, se käyttää tilansa hyvin. Hyundai on kyllä mun mielestä onnistunut oikein hyvin siinä, että tää tekee tehtävänsä. Eli se, mihin se on suunniteltu tekemään, olemaan pieni, simppeli, helppokäyttöinen kaupunkisähköauto. Ja se tekee sen tosi hyvin. Tällä hetkellä mä en voi ainakaan antaa mitään muuta kuin taputukset Hyundaille ja erittäin suuren suosituksen Insterille. Jos tykkäsit tästä videosta, niin heitäpä tykkäys ja jaa vaikka kaverille, jos se on etsinyt juuri tällaista autoa. Ja laittakaa tuonne kommentteihin omat mietteenne, tilatkaa myös kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt, ja nähdään seuraavassa videossa. Kiitos ja nähdään.